Tänään olisi vuorossa reisi pakara vatsa treeniä. Toimii sellaisenaan tai sitten toimii esimerkiksi erittäin hyvänä oheistreeninä juoksua varten. Pakaratreidet joutuu aika koville tänään ja homma toimii niin, että lämmitellään nopeasti. Sen jälkeen tehdään 3 tiukkaa liikettä kiertoharjoitteluna ja sitten loppuun saat haasteen. Eli se haastetreeni on nyt se, mikä tekee tästä treenistä sen kovan. Ja sit rullaat. Ja sit jatketaan tällä, eli kyykky alas, kädet lattiaan ja pyöreällä selällä rullaten ylös. Kyykkyyn ja rullaat. Kädet joko mukana tai sitten ne saa vaan kulkea siellä lähellä keskivartaloa. Jalat pysyvät aika suorana, tuot kädet lattiaan, kävelet kädet lankkuasentoon, eli suoraan sinne hartioiden alle. Ja sitten samaa reittiä takaisin. Rullaat suoraksi ja rullaat alas. Tavoite on pitää jalat suorana koko matkan ajan, jolloin sä saat venytystä takareisiin ja saat sieltä vähän verenkiertoa jalkojen takaosille. Samalla keskivartalo aktivoituu. Ei haittaa, jos ei sitä löydy, sä pystyt tehdä askelkyykyt ihan hyvin ilman tuoliakin, mutta tämä tehostaa vaikutusta sinne pakaralihakseen. Eli jos sulla on tuoli lähellä, nosta jalka sinne tuolin päälle, tarpeeksi pitkä väli sinne tuoliin ja täältä lähdet kyykkäämään 45 sekuntia, selkä suorana, paino siellä etumaisen jalan kantapäällä. Lähden nostamaan sun lantiota irti lattiasta niin, että sä työnnät sekä sun päällimmäisellä että alimmaisella jalalla. Ojennat kädet ja lähdet sormilla kurkottamaan tuolia kohti. Ihan rauhallisia kurkotuksia. Ulos hengitys joka kurkotuksella, jotta sä saat ilmat sieltä vatsalihasten tieltä pois. Nyt treenataan. 10 sekuntia. Nämä on pitkiä sekunteja silloin, kun tehdään töitä. Ja viimeinen. Lepo.